Tervehdys kaikille kansalaisille. Minä olen JM ja tervetuloa Mario Galaxyin läpipeluun pariin. Ja viime jaksossa me jälleen klaareltiin tähtiä. Piti käydä pelastaa Luigi tuolta hyvästä munasta. Ja sitten klaarattiin tuo Ghostly Galaxy about-rallaa kokonaisuudessaan lävitte. Ja tässä jaksossa nyt sitten mennään tänne näin. Meitä odottaa nimittäin nyt sitten erittäin antiklimaattisesti tämä keittiön niin kuin bossikalaksi tai vastaava. Elikkä Bowser Juniori ilma-alus Armada. Ja tosiaan mennään nukottaa vähän ilma-aluksiin. Niin tuota! Tää on tosiaan, tulee sit ole pikkasen pidempi, en oo ihan vaan miten pitkä tästä tulee. Riippuu tietenkin just niin kentän pituudesta, että miten pitkä mä tein tästä jaksosta sitten, etteinkö mä sisällytänkö minä vain tämän eeppisen tehtävän upottaa ilma-alukset vai sisällytämmekö tähän vielä muutakin. Mutta mulla oli tosiaan vähän koktiisasin, että mulla olisi aihekin mistä mä puhuisin. Ja tosiaan STP:stä. Nyt mä puhun teille vähän STP:stä. Jos joku tekee musta STP:n, niin mun elämä on aika täynnä. Ne oli kaikki mitä mä asiaan tuun sanomaan. Vitu bullet pili, älkää tulta sieltä noin typerästi. Vähän pole danceen! Oh fucking shit! You just did not do that to me. Olisiko sitä rampe? Lula antaa mulle rampee. 30! Mulla on velkoja! Okei. Hetki, mitäs tässä? Tosti jotain. No niin, saa. Soihan siitä! Vielä yksi tuolta. No hei, tuu tänne. No. Sitten vielä jotain, jostakin pitäisi löytyä lisää. Olisiko tossa? Onhan siinä. Jepoi! Tossa ei. Mennään hakee jupi. Ei kun rampi. Koska me ei tiedä miten hyvin tää bossi meillä menee. Otetaan tuosta tomma. Nyt se on täynnä. Saadaan tuosta rampe meille taas henkeen mukaan. Ja mitäs kapteeni Toadi sanoo? Jaha. Viimeinkin olemme täällä, tee kapteeni Toad. Sitten otetaan tästä puotti. Ja olipa. No. Hei. Mä en ollut nyt taas ihan valmis tähän. Hui. Au! Hyi helvetti! Mikä te pois? Hyi helvetti! Tää on ihan hirveetä vauhtia. Miks tosta saa koliko? Täältä löytyy. Jaha, moi! Moi Bowser Junior. Ja sehän nyt sitten luovutan, no minä sitten annan sulle turpaa itäkseni. Täytyy ottaa tää suurtähti meikään, minulta on ihan itse. Ihan itse! Eipä ole kummosempi, jos minulta kysyt. Ai saatana, pääsen sanomasta ja otan bullet pilliä perseeseen. Sitten mä menen suosiolle tänne. Holy fuck! No! Don't you dare to touch me! Eipä oo kyllä kovin kummonen bossi jos minulta. Okei. Okay. Jaha. Tää suuttuu. Okei. Mä voin ampua sitä täällä. Osu paskaa päälle. Oh fuck it. Oh no. Fuck my ass. No! No! Fuck! No! Me pois! Yes! Hei! Me pois! Fuck! Okei. Mitä sä vieläkin kierrät paskarinkiin mun ympärillä? Mitä vittua? Mene nyt helvettiin! No!
Osuuhan se. Jaa. Olipa kyllä huonosti viran kulutussuunnitelmat tehty, kun voi suurtähti tommoseen pikkupaskaan. No, se oli aika antiklimaattista, jos minulta kysytään. Ja nyt otin jotain paljon eeppisempää mattoa, mutta hyvä, kun muisti ei palvele niin, että muistais minkälainen tää on. No! Tää on niitä, okei, että ehkä oli hyvä, että mä aloitin jakson tällä tällä suurtähen hankinnalla, kun lopetin edellisen jakson. Se olisi ollut varmaan erittäin antiklimaattista, että mä olisin lopettanut jakson tommoseen mättöön. Mun mielestä toi ei ollut niin kovinkin semmonen muistettava. Saimme nyt sitten suurtähden Armadalta. Bowser Junior Armadalta. Meitä ottaa viisuutta galaksia uudella alueella ja se on vissi makuuhuone. Joo, että kiitoksia sinulle ja ystäviesi, niin kaikki alemman tason observatorion kuvut toimivat. Kunhan saadaan päästään koneen huoneeseen, niin sitten saadaan tehot koko alukselle. Ja sit päästään lentää universumin keskustaan. Ei tallenneta, koska mä tosiaan katon, että... Joo, mä tuossa katoin, että... Hanpe ahisteli mua seksuaalisesti Skypessä. Niin mä sit laitoin silleen, että mä rekordaan galaksiin, että mä nauhoitan tän ja sitten ryntään rakkaan Rampeni luokse jutskaamaan. Ja vihollisalus, tai tukikohta havaittu, että massiivisia energiapiikkejä, mitä ne oikein tekee? Nyt ollaan tullut tänne makuuhuoneeseen ja Rampe käski lähettää terveiset. Ahjak! Niin, tosta 24 tähteä avataan eka galaksi, niin me ottaa... Oh my god! Tää galaksi, tässä on parhaat musat, fucking shit in dit in dö. Mä veikkaan, että... arvon herra Nintendo tulloo vetää muuta copyrightit tän kentän takia. Mä vetää massit tästä videosta välistä tän kentän takia, mutta... En anna vittua, tää on paras. Tää on paras galaksi. Oh, that music, kuunnelkaa nyt. Mä olkaa hiljaa sen aikaa. Joo, siinä oli varmaan nyt silleen ihan tarpeeksi, että jos nyt oli muutama mekaniikka, minkä työ pääsi sitten näkemään, elikkä muun muassa tuo, että niinku tommosella isolla kukalla tuulessa ratsastaminen, elikkä sillä voi enintään 3 kertaa niinku viimoteen heilauttamalla saada lisää korkeutta, mutta sitten sen jälkeen se niinku lähtee vaan putoon, että sitten menettää korkeuden ja voi puota potentiaalisesti niinku kentästä ulos. Täytyy tosiaan varossa ne lukevää noita tähtipaloja, ettei vedä tuulta pois tosta. Ja aasta tosiaan voisit ihan hypätä ton kyyvistä kokonaan. Ai siinä oli... En huomannutkaan, että siinä oli tuo tommonen iso massikaveri.
mikä tän nimi oli. Mä en muista, mä olin keksinyt sille jonkun hienon nimen, mutta mä oon jo unohtanut sen. Jaa, okei. Päästään tänne. Wii, mihin asti me puhutaan? Okei, tänne, selvä. Sitten otetaan tosta tuo. Ja... Oho. Ollaan aika hyvällä mallilla. Missä mä oon? Hui. Helvetti, minkään putosi. Apua! Hei! Ei nousa tähän. Mä katsoin jostakin näistä taas löytyy semmonen niinku, että pääsee eteenpäin. Ihan tämä. Arvasi. Sitä eteenpäin täällä kautta. Tää on muuten jännä, että tässä on sitten tämmönen talvisetti, niin tässä on. Tää on just semmonen niinku... Nää on vähän niinku vuodenaikoja olevin. Nämä näin. Nämä pienet alustat, en tiedä. Se on vaan mun kuvitelmaa, mutta... Täällä on. No niin, päästään siitä eteenpäin. Ah! Tässä. Ah, täällä on kolikoita. Oh, otetaan pois. Eihän siitä mitään haittaa oo. Aha, moi. En mua kiinnosta sun meininki. Sinä varmaan haluat tehdä jotain kivaa. Pitä pääs siihen maahan ja mä lyö sit jalkani siihen päähän. Ehehe. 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 Mennäs näin. Niin joo, me joudutaan allekin nyt hippaa tän pupuun kanssa. Mitäs sinä? Saatko mut kiinni? Pitun pupu. Huijari! Mihin sä meet? No mitä paskaa, hei? Onks toi nyt reilu? What? Okei, moi. Mitun? Mä en tykkää näistä jahtijutuista, ne on ihan perseistä. Tuu nyt tänne! Saatanan elukka! Mihin sä nyt meet? Tuu nyt tänne, jumalauta! Ei elää nyt oo tonmonen! Vitun elukka! Minä oikasen saa. Pysähdy nyt! Hei, nyt! Ai! Ei, tuu tänne! Voi vittu! Tänne nyt, saatanan eläin! Joo, ja sitten oi. No niin, minä oikasin tätä oi. Joo, et sä kiinni vitu homo. No mitä? Nyt sä vaan vittuilet mulle pupuuseni. Olisin varmaan saanut tää jo aikaa sitten, mut ku... tuu nyt, no niin jumalauta! Haista paska vitu jänis. Niin tappaa sut. Ja minä en syö popuruokkaa ja popu ei syö mun ruokkaa. Minä syön sen saatanan pupun. Minä en ota... Pupu ei antanut minulle tähtää, enkä minä antanut pupulle tähtää. Minä menin sitä pupua perseeseen. Ja tuo kuulosti älyttömän väärältä. Kiitos IVM tästä mielikuvasta, että Mario vetää pupua perseeseen. Näin. Sitten mennään taas kenttään. Ja jatketaan Gusty Gardenia ja todennäköisesti otetaan nyt vielä täältä tää yksi tähti ja sitten jatketaan ihan sitten voidaan lyödä oikeastaan jakso purkkiin periaatteessa. Dirty Tricks of Major Burrows. Okei, eli tässäkin on taas tämmönen minibossi. Kuten näemme, siellä on joku maan alla jahtaa pupua! Kun haluu pupun persettä. Pupun perse on sellainen kiinnostava asia, että sitä pitää joskus hamuta.
Mitä sillä tekee, niin se on toinen juttu. Mitäköhän saa, jos vetää nää kaikki nyt sitten? En nyt ole pukuljettu, kun mä en tiedä, onks tossa joku aikahaja. Aha! Pirusti tähtipaloja. Sitten, tossa on jotain. Joo, täällä on niitä tämmösiä myyriä, jotka niinku vittuilee ja ne saa ulos tuolta maasta Versplatsillä. Mitäs näkee tosiaan nää polut, mitä nää kulkee. Ja mennään tänne lähelle ja vedetään Versplatsin ja kuolee sit siihen. Tarviiks mun klaarata oikeastaan tätä koko tätä osioita tästä, että mä saan eteenpäin pääsen vai riittääks mä hajotan tän? Jossakin menee myyriä vielä. Hetkinen. Joo, me pitää vissiin tappaa kaikki myyrät, että mä pääsen eteenpäin. Olisiko tossa joku? Ei. On kolikko. Siellä menee myyrä. Mistä tänne? Otapas nyt hetki. Teeksi, olisiko teillä hetki aikaa kuulla herrastamme Rosaliina? Haluastamme pelastajastamme Rosaliinasta. Nyt jumalauta! Se se on. Tuolla. Tuossa nyt tänne viimeinkin. Oh. Nyt. Joo, piti tappaa kaikki. Totta kai! Aina se. Jossakin kun... Jännä, että joissakin niinku... Näissä kentissä eteenpäin se... Eteenpäin pääsee tappamalla kaikki viholliset. Ja joissakin kentissä pääsee eteenpäin löytämällä jonkun salareitin. Tai joku semmosen reitin. Tässä se oli se, että sun pitää niinku... Mitä? Hetki. Ah, okei. Okay. Okei, okay, se on ollut vammaa vissii vai joku salaa juttu, jos mä olisin selvittänyt. Oh my god! Työnnettiin tuon perseeseen vittu... Puupoo. Kun puupöylytkin työnnettiin madon perseeseen, niin se joutu... Mene tonne. Ja sitten mä veikkaan, että me päästään... Sillä eteenpäin, että me... Työnnetään se tonne. Mitä tapahtuu, jos penetroi lopuun? Aha! Selvä. Onks muita? Tuolla vielä tommonen, minkä voi penetroida. No niin, sit jatketaan. Mä otan niin läske, et sillä on oma painovoima. Apua. Tässä oli kerran jossain kahvis sarjan kuvassa, että Karminen ehkä nyt herkitsisit laikuttamista, sillä sinut on virallisesti julistettu planeetaksi. Josko tässä nyt samaa tapaista? Madolla on... Niin, Mato on niin vitun lihava, että sillä on oma painovoima. Ja se on niinku periaatteessa planeetta. Ja sitten me saavumme tänne. Täällä on... Painamme sen alas. Se avaa meille rampin. Ampe, tule tänne! Minulla on asia. Kiitos. Sitten minä hyppään tänne. Täällä nimittäin ottaa sitten bossi. Minibossi siis, ei mikään ole ensin. Kun mä sanon näitä minibosseiksi, sitten kun... Niin kun... Ei nää periaatteessa. No siis... No, mä oon virallisesti ihan niin olevina oikeita bosseja, mutta... Tappa siitä munilles, perkele myyrä. Hul vaan sullekin. Elikkä tässä on... Tää oli tää... Mikä tän kaverin nimi oli? Major Burrows. Majuri Burrows. Majuri maa... Kaivuri. Ideana on se, että kun se tulee maasta ulos, niin sitten sitä pitää palkauttaa maasta ja sitten lyödä sitä uudestaan. Ja nytten veitikka veti herneet nenään ja tullaan sieltä. Tän kaverin kanssa sitten on tässä kakkosvaiheessa, että se tekee noin. Elikkä se herppaa ihan totaalisesti ja sitten sitä pitää niinku toisen kerran vielä stompata, niin... Tää oli niinku tämmönen semi-helppo, että en katso mitään ongelmia. Kuten huomasitte, tämän bossin kanssa ei ollut ongelmia. Mitäs pupu sanoo? Palastat mennä pojoon! Tää kyssäreitä tuo yks, missä me oltiin.
Aivan, ja sitten tuolla on niinku tämmönen planeetta, joka on vähän niinku sen niinku kyssärin se pallo, se piste. Mutta hei, meillä on nyt semmonen juttu, että meillä on nyt ihan mukavasti taas kerätty tähtiä. 45 tähteä yhteensä kerätty nä. Niin tuota, niin, katsotaas. Seuraavassa jaksossa siis Gusty Garden Galaxy, sit katsotaan mikä galaksi täältä löytyy, ja mahdollisesti katsotaan tuoki, ja tuo. Tuonne me ei olla vielä vähän aikaa menossa, koska täällä on todennäköisesti paljon galakseja koluttavana, niin me nähdään siitä seuraavassa jaksossa. Joten se on sitten niin kun, ei oikeastaan muuta kuin että morjens.